hyvinvointi syntyy hyvästä työyhteisöstä, hyvästä ilmapiiristä ja se tuo myös kassaan euroja, niin ollaan hyvillä jäljillä. Tällä hetkellä minusta kannattaisi työpaikalla lähteä siitä liikkeelle, että mitä me voisimme tehdä, että ihmiset jaksaisivat työssä. Mikä innostaisi enempi työssä? Eli käännetään se sieltä negatiivisista asioista vahvuuksiksi. Eli lähdetään pohtimaan sitä, että mikä meillä oikeasti lisäisi työhyvinvointia. Ja sen jälkeen mietitään, millä arjen teoilla se lisääntyisi. Ei tarvitse mitään hirveän upeata ja hienoa. Ei tarvitse lähteä noukkimaan omenoita hampailla ämpäristä. Ei se sitä henkeä paranna. Vaan lähdetään miettimään sitä, että miten me voitaisiin tehdä työtä paremmin yhdessä uusilla pelisäännöillä. Eli tällä tavalla minusta tämä, että ihmiset otetaan mukaan kehittämään omaa työtään, vastuullisuutta lisää heille itsellensä. Että me tarvitaan sitä, että jokainen on vastuussa. Ei voi olla vain joku yksi ulkopuolinen esimies, joka vastaisi siitä työhyvinvoinnista, vaan vastuu kuuluu jokaiselle työpaikalla. No, hyvä työpaikka on sellainen, että on kiva tulla aamulla työhön ja että syntyy tulosta, että tehdään oikeaa työtä. Että siinä se on pähkinänkuoressa se hyvä työpaikka. Toki siinä voi olla sitten tämmöistä, että johtaminen on kohdallansa, on oikeudenmukaista johtamista. Ja että ihmiset puhuvat toinen toisillensa, ovat ihmisiksi työpaikalla. Se kuuluu tähän hyvän työpaikan henkeen. Ja erityisesti mä sitä haluaisin korostaa, että meistä jokainen voi vaikuttaa työpaikallansa. Että jokainen itse on vastuullinen ja voi vaikuttaa. Että peiliin katsominen on tärkein konsti työhyvinvoinnin kehittämisessä. Ja jos ei itse näe, missä on kehittämisen tarpeet, niin voidaan sitä yhdessäkin miettiä, porukalla katsoa peiliin. Ne eivät menesty tulevaisuudessa, koska he kokevat ehkä oikeasti työvoimapulaa, jos sitä joku yleensä kokee, koska ei semmoiseen työpaikkaan ihmiset halua enää tänä päivänä. Minusta vastuullinen henkilöstöpolitiikka on yksi menestymisen tae jatkossa. Ihmiset sitoutuvat, syntyy uusia keksintöjä. Kukin haluaa panna kortensa kekoon siinä työpaikassa, jossa mua ajatellaan tämmöisenä voimavarana sen sijaan, että mä oon vaan kuluerää. No ei ainakaan siitä, että lainsäädännöllä pakotetaan. Siihenhän Suomi on totutettu yleensä. Minusta ratkaisu löytyy siitä, että vaikutetaan työkyvyttömyyden syihin. Vaan puolet meistä jää normaalille eläkkeelle tällä hetkellä, jolloin me voimme vaikuttaa siihen, että ei tarvitsisi jäädä liian aikaisin työkyvyttömäksi. Työkyvyttömäksi jäädään nimittäin 52 ikäisenä, niin sehän laskee sitä eläkeikää. Työkyvyttömyyden syinä psyykkiset mielialaoireet, siis mielenterveyden ongelmat, kaikista eniten ollaan työkyvyttömyyseläkkeellä niistä syistä, niin meidän pitäisi pystyä vaikuttamaan tähän, että ihmisten ei tarvitsisi masentua työssä tai kokea tämmöistä psyykkistä kuormaa niin voimakkaasti kuin tällä hetkellä. No tokihan me tiedämme, että ihminen on kokonaisuus, että ei pelkkä työ voi ihmistä rassata. Voihan olla, että kotiolot ja muu elämä vaikuttaa siihen, mutta kuitenkin minusta työuraa pystytään jatkamaan sillä, että työhyvinvointi otetaan strategiseksi kilpailutekijäksi. Eli tehdään suunnitelma, seurataan sen toteutumista, arvioidaan ja lähdetään pienestä liikkeelle, että pyritään kehittämään niitä tärkeimpiä asioita, mitkä sillä työpaikalla on kehittämisen kohteeksi aina laitettava. Että lähdetään kysytään ekana ihmisiltä, että mikä meillä innostaisi enempi työssä, mitä tarvitsisi tehdä, jotta me voitaisiin nauttia työstämme, tulla aamulla hyvillä mielin työhön. Ja otetaan ne sitten ne 1, 2, 3 asiaa kehittämisen kohteeksi, niin se on siinä. Ei se sen ihmeempää vaadi.